Tämä on Celtecin tarina. Tarina globaalista kasvusta ja akkuinnovaatioista kestävään kehitykseen. Celtec perustettiin vuonna 1984, jolloin käynnistimme akkukokoonpanon Ruotsissa. Tuolloin lyijyakut hallitsivat akkualaa. Celtecin erityisosaamista olivat merenkulun väylämerkkeihin suunnittelemamme alkaliparistopaketit. 1990-luvulla toimitimme OEM-asiakkaillemme nikkelimetallihydridi- ja nikkelikadmium-akkuja ja aloitimme ensimmäisten litium-ioniakkupakettien kehitystyön. Kasvumme jatkui ja taustamme vahvistui pörssilistatun Adtecin ostaessa Celtecin ja muita akkualan yrityksiä Suomesta ja muista Pohjoismaista. 2000-luvun alussa aloimme toimittaa litium-ioniakkupaketteja vaativiin sairaanhoidon ja teollisuuden tarpeisiin sekä aloitimme energiavarastojen kokoonpanon. Seuraavan vuosikymmenen aikana laajensimme toimintaamme uusille markkinoille ja avasimme akkupakettitehtaan Kiinaan. Celtecin visio vahvistui. Johtava arvoa tuottavien teknisten ratkaisujen tarjoaja kestävään sähköistämiseen. Aloimme suunnitella kokonaisia akkujärjestelmiä. Ostimme kokoonpanotehtaat Saksasta ja Bulgariasta. Avasimme Tampereelle teollisuusajoneuvojen akkuihin keskittyvän tehtaan. Nyt Celtecille on kertynyt jo yli 40 vuoden kokemus akkuteollisuudesta, toimimme 9 maassa ja työllistämme yli 400 ammattilaista. Toimintamme perustuu arvoihimme: kestävyys, luottamus, innovatiivisuus ja asiakaskeskeisyys. Kestävyys ei ole meille pelkkä iskulause. Sitoudumme siihen. Celtec Lifecycle-malli varmistaa ratkaisut, joilla on alhaisemmat elinkaarikustannukset, pienempi ympäristörasite ja nopeampi markkinoille tuontiaika. Asiantuntemuksemme erilaisissa akkukemioissa mahdollistaa räätälöityjen ratkaisujen toteuttamisen, jotka takaavat turvallisuuden, kestävyyden ja optimaalisen suorituskyvyn koko tuotteen elinkaaren ajan. Celtecillä on myyntiyhtiöitä ja tehtaita Euroopassa ja Aasiassa. Celtecia arvostetaan akkuratkaisujen suunnittelijana ja toteuttajana. Laaja tuotevalikoimamme kattaa akut aina nappiparistoista sekä akkupaketeista suuriin teollisuusakkuihin ja laajoihin virransyöttöjärjestelmiin. Meillä on 4 testilaboratoriota, jotka ovat erikoistuneet akun suorituskyvyn, luotettavuuden ja turvallisuuden testaamiseen. Teetämme kolmannen osapuolen testejä ja teemme tiivistä yhteistyötä johtavien tutkimus- ja sertifiointilaitosten kanssa. Meillä on laaja, vuosien varrella luotu kumppanuusverkosto ja kestävän toimitusketjun hallinta on meille kunnia-asia. Paikallisilla huoltotiimeillämme on pitkä kokemus akkualan erikoistarpeista. Huippuluokan tuotantolaitoksemme eri maissa ovat erikoistuneet eri toimialojen, kuten lääketieteen, teollisuuslaitteiden ja työkoneiden akkuihin. Auttaessamme asiakkaitamme akku-, virransyöttö- ja energiavarastoratkaisuissa sitoutumisemme innovointiin, laatuun ja asiakaslähtöisyyteen pysyy horjumattomana. Celtec ei ole pelkkä palveluntarjoaja. Olemme kumppaninne kestävän sähköistämisen tiellä. Tarvitseepa yrityksenne sitten valmiita erikoisakkuja tai räätälöityjä ratkaisuja. Olemme palveluksessanne. Oletko valmis ottamaan haltuun muuttuvan maailman? Ota meihin yhteyttä heti tänään. Sähköistetään tulevaisuus yhdessä.